Susanna Ruotsalainen, sä oot parhaillaan viidakon tähtösissä ja seikkailet tuolla Thaimaassa. Kerro vähän, että millainen elämys oli. Vaikka mä sitä alkuun emmin ja mä vielä siellä lentokentälläkin, että lähdenkö luikkiin pakoon, mutta siis en kadu yhtään, että lähin, koska se oli ainutlaatuinen ja siksi mä sinne sitten loppujen lopuksi itse asiassa lähinkin, kun mä kuvittelenkin, että siitä tulee ainutlaatuinen kokemus ja semmoinen siitä kyllä tuli ja siitä saa kyllä sitten kiittää kyllä lähinnä tyttöjä, että niin varsinkin siinä meidän joukkueessakin niin vallitsi semmoinen yhteishenki ja jokainen oli omalla tavallaan niin mahtava persona, että meillä oli ihan mahtavaa hauskaa siellä. Mikä oli rankinta koko reissussa? No tietenkin ikävä Mattia, mutta jos ei sitä lasketa, niin sitten mä inhoon niitä elukoita tai näitä pikkusia, joita mä en pysty havaitsemaan siellä, että ryömiin sitten nukkuu mun kanssa siellä. Ja, et, niinku, mä en niinku, pidä niistä laisinkaan. Et, ne, ehkä ne oli niitä, mutta toki siellä sitten tottuu siihen ja sitä, niinku, ei ajatellut niitä enää. Niin ehkä ne pikkuelukat siellä ja hämähäkit, niin ne on ne kauheimmat. Mutta muuten niin. Ei siellä nyt niin hirveetä ollut. Sun joukkuelaiset antoi sulle nimen Supersussu ja siitä ei ainakaan voi ajatella, että sä pelkäisit näitä ötököitä, kun sä olet niin hurjapää noissa kaikissa tehtävissä. No itse asiassa ehkä se on väärin sanoa, että mä pelkään niitä. Mä tiedän, että ne ei mulle tee mitään. Toki onhan myrkyllisiä hämähäkkejä ja sun muita, mutta mä yksinkertaisesti vaan inhoon niitä. Ne on niin iljettävän näköisiä, mutta sitten kun mä kilpailen ja teen mun joukkueen eteen jotain, niin mulla on ihan sama, onko se sitten norsu, tiikeri tai hämähäkki, joka tulee vastaan, niin mä listin sen. Että ei, mä teen kaikki, niin mulle tulee ihan eri. Mä niin kuin otan on off, että pois se hämähäkin pelko, kun mä alan suorittaa. Ja mä en sillä hetkellä sitten enää niin kuin pelkää mitään. Että ehkä se siitä sitten se nimi juontuu. Mikä sitten oli ihaninta? Lämpö oli ihanaa, koska mulla on pahoja selkäkipuja ollut, niin mä en kärsinyt siitä sit siellä, mutta siis ehdottomasti ihaninta oli seura, että tytöt oli ihan mahtavia. Että ei mun tarvitse edes miettiä, mikä oli mahtavinta, että seura ja meillä oli niin hauskaa ja sitten toki niin kuin ne kilpailut omassa viehättävyydessään, että pääsin niin kuin haastaa itsensä monessa semmoisessa asiassa, mitä mä en ikinä tekisi vapaaehtoisesti. Mutta ihmiset oli paras anti.